Tiedätkö kattasi kunnan? Varsinais-Bitumi on vuonna 1991 perustettu kotimainen vesikattoihin erikoistunut vedeneristämisen ammattiliike. Asiakkaitamme ovat rakennusliikkeet, isännöitsijät, taloyhtiöt sekä teollisuus- ja liikekiinteistöt. Vesikaton kuntokartoitus antaa kattavan kuvan katon jäljellä olevasta käyttöiästä ja mahdollisesti tarvittavista toimenpiteistä. Katon säännöllinen tarkastaminen ja huoltotoimenpiteiden suorittaminen ajallaan varmistavat katon toimivuuden, ennaltaehkäisevät vakavilta vesivahingoilta ja pidentävät sen käyttöikää merkittävästi. Kattoon panostaminen on omaisuudenhoitoa, joka kasvattaa kiinteistösi arvoa. Asennamme teollisuus-, liike- ja asuinkiinteistöjen vesikatoille polyesterivahvisteisia, VTT-sertifioituja bitumikermikatteita. Toteutamme sekä saneerauksia että uudiskohteita ja hoidamme työt aina alusta loppuun saakka avaimet käteen periaatteella. Yksi yrityksemme tavaramerkeistä on huolellinen työnjälki, jonka vuoksi asiakkaamme valitsevat meidät projekteihinsa yhä uudelleen. Sekä työllämme että käyttämillämme materiaaleilla on alan vaatimusten mukaiset takuut ja vakuutukset. Asentajamme ovat rakennusalan ammattilaisia ja ammatistaan ylpeitä taitajia. Henkilökuntamme saa säännöllisesti koulutusta uusimmista työmenetelmistä, laadunvalvonnasta sekä työturvallisuudesta.